Oikein hyvää huomenta täältä sumuisesta metsästä. Täällä mä taas maadotun ja tässä on tämmönen aivan ihana mänty, mikä jakautuu kahtia ja ensin mä aloitin sitä halaamalla ja nyt tässä on mulla tämmönen ikään kuin tiedätkö, luonnon oma nojatuoli. Tällainen. Tässä on siis supermukava istua. Tässä on tukeva selkänoja. Ja tässä mä sitten jonkun aikaa olin ihan silmät kiinni ja menin siihen läsnäolon tilaan. Ja sitten tulikin tunne, että pitää kuvata video. Tää on tosi tärkeetä, että muistaa tän no ensinnäkin maaduttumisen tärkeyden. Mutta myös se läsnäolo, että ei suorita sitä luonnossa olemista kävelemällä, vaan oikeasti istukaa ja laittakaa silmät kiinni ja keskittykää vaan hengitykseen. Niin se vapauttaa tosi paljon asioita meidän sisältä. Mulle ei tällä hetkellä noussut mitään käsiteltäväksi, vaikka sanoin, että jos on jotain, mitä pitäisi käydä läpi, niin nostaa niin kuin alitajunnasta pintaa, mutta ei noussut. Nyt on ollut jonkun aikaa jo tämmöistä, että mä oon kattonut enemmänkin muiden trauman purkua. Itse on saanut niin kuin hengähtää oikeastaan sen oman sukukarman jälkeen, niin mulla ei ole tullut itsellä oikeastaan mitään semmoista ahdistavaa trauman purkua enää. Että nyt on selkeästi vähän seesteisempi kausi. Ja se oikeastaan, mistä mä haluaisin sanoa, koska tää nyt juolahti mun mieleen tässä hetkessä, niin mä kun oon kävellyt niin paljon paljasjaloin tässä viimeisen vuoden aikana, niin meidän jalkahan on kengissä käytännössä vähän niinku tämmöisessä asennossa. Ja kun me kävellään paljaan jaloin, niin meidän jalka avautuu. Ja se on meidän jalan luontainen asento, että se on, saa niin kuin enemmän semmoista kosketuspintaa ja niin kuin pystyy tukevammin kävelemään. Ja se, mitä on tapahtunut tässä nyt, kun mä oon niin paljon paljasjalkaillut, niin normikengät, mun lempikengät, Dr. Martensin maiharit. Mä oon kävellyt niillä 2 vuotta ja mä oon rakastanut niitä kenkiä ja ne on ollut aivan parhaat mun jalkaan ikinä. Kunnes tajusin, että mun jalka on niin paljon leventynyt siihen normaaliin asentoon, että ne kengät puristaa. Ne tuntuu tosi epämukavilta mun varpaan kohdalla. Sama nyt, kun mulla on nämä mun tennarit, ne tuntuu tosi epämukavilta ja epämiellyttäviltä noihin pikkuvarpaisiin. Tilasin sitten paljasjalkakengät ja odotan nyt innolla, että ne on tulossa. Tilasin vielä semmoset vaelluskengät, että pystyy niinku talvel pitämään niitä. Ja sehän ei millään, ne kengät ei ole millään tavalla maaduttavat, että vaikka niiden nimi on paljasjalkakenkä. Se ei ole se maadotus se juttu, vaan se, että me päästään siihen niin kuin maakosketukseen eri tavalla kuin paksupohjaisen kengän kanssa. Ja se, että kun niissä on niin leveä lesti, niin meidän jalka saa olla siinä normaalissa asennossa. Meidän ei tarvitse pistää meidän varpaita kippuraa, niin kuin mitä meidän niin kuin tämmöiset peruskengät tekee. Edelleen jatkan paljasjalkailua niin paljon, kun sielu sietää, mutta se aika, mikä mulla on kengät jalassa, niin mä tuun pitää paljasjalkakenkiä, koska mä haluan, että mun jalat voi hyvin ja että ne voi olla siinä asennossa, mikä on luontainen asento. Et monella tulee kaiken näköisiä jalkavaivoja ja mitä kaikkea nyt jalkoihin voikaan tulla, niin se on siis pääsääntöisesti meidän kenkien aiheuttamaa. Et sit kun se jalka saisi olla täysin siinä luonnollisessa asennossa siellä, niin jalkavaivatkin väistyy pois. Ja se mikä niinku on ihanaa, että esimerkiksi niissä paljasjalkakengissä, niin ne vaelluskengät, niin mitä mä niistä lueskelin, niin kun ne on niinku säällä kuin säällä, niin esimerkiksi talvella, kun sinne laittaa vielä villasukan, niin se villasukka lämmittää sitä kenkää, mutta myös niin kun,
kun mä kävelin viime talven muutama otteeseen ihan villasukat jalassa, niin se on aika ihana maatuntuma myös niin kuin villasukilla. Niin se ei tuo sinne kuitenkaan liikaa sitä pohjaa lisää. Niin kuin että olisi sitä maantuntua siinä, koska siis ne kengät saa rullalle. Ne pystyy vääntämään täysin rullalle. Et se kertoo jo siitä aika paljon siitä, että kuinka taipusat ne on, että miten se muovautuu sitten täällä, kun me kävellään luonnossa. Ja kun on tosissaan sen verran leveämpi lesti, ja siinä on ideana just se, että sit se jalka saa siellä vapaasti avautua, että sillä on tila siihen. Että ne otetaan niin kuin noin sentin isommaksi, mikä meidän niin kuin oma jalka on. Et kun pitää, siinä oli tosi, tosi hyvä, että mä kävin, siis ton kipukaupan kautta tilasin, niin siellä oli tosi hyvät ohjeet siihen, että sudenkorento. Hei! Moi! Joo, niin oli tosi hyvät niin kuin ohjeet, että miten mitataan jalka ja sen mukaan, siitä, että mikä siitä taulukossa tilataan. Niin mullakin piti tilata sitten niin kuin yhden koon isommat, mitä normaalisti käytän. Et yleensähän sitä sullotaan jalat liian pieniä kenkiä. Ja sitten kun miettii, että millaisia kenkiä meidän lapsille tungetaan, niin käytännössä se virheasentohan lähtee meillä jo lapsesta. Et mä oon nyt koittanut katsella, että saako tälle meidän perheen juniorille, että onko siellä sen niin pikkusia, mutta vielä en ole törmännyt ihan niihin semmosia, mitkä olisi tähän vuoden aikaa järkevät tilata. Niin, ajattelin, että meidän perhe kyllä siirtyy pikkuhiljaa paljasjalkakenkiä kaikki. Joo. Mutta oikeastaan siinä tuli nyt taas tähän hetkeen niin kuin semmoset oleelliset, mitkä nyt mulla on itsellä ollut tosi paljon pinnalla. Lisäksi edelleen jatkuu tosi voimakkaasti tämä, että työstetään niitä meidän kipeitä kohtia. Koska maapallolle tulee niin paljon korkeavärähteistä energiaa, mikä puhdistaa koko aika. Ja kyllä mä koen sen, että mitä vaikeammaksi meidän olotilat menee, mitä niin kuin hirveämpiä juttuja rupeaa lukemaan vaikka lööpeistä, niin mä koen, että sen paremmaksi tilanne on menossa, koska mitä enemmän meihin tai niin kuin tulee sitä matalaa energiaa ja tuutetaan niitä vaikeita olotiloja, niin sen enemmän se tuo myös tilaa hyvälle, paremmalle, semmoiselle, mitä me ansaitaan. Ja tämä on ollut kyllä niin kuin tämä syksy on ollut jotenkin ihan. Viime syksy oli jo semmoinen mulle tosi semmoista kovaa sisäistä työskentelyä ja kamppailin tosi paljon silloin itse tämän meidän sukulinjan raha-asian kanssa ja se meni hetkellisesti jo ohikin. Ja nyt sitten sen kvanttikonstellaation jälkeen, kun se energia pakotti mut työstämään itse niitä asioita, niin se on ollut jännä tajuta, että se semmoinen ahdistus, mikä on liittynyt rahaan, niin se on niinku täysin pois, vaikka niinku, ei tietenkään niinku, tässä on kuitenkin sen verran lyhyt aika siitä konstellaatiosta, niin mitä tästä olisi vajaa pari kuukautta. Niin se on niin kuin lyhyt aika siihen, että ei kerkeä tapahtua vielä niin kuin semmoista isoa konkreettista muutosta, mutta mä oon silti havainnut tosi paljon sellaista niin kuin mun sisäisessä maailmassa, että siellä on muuttunut niin paljon asiat rahaan liittyen, vaikka se ei ole vielä tullut täysin mun fyysiseen todellisuuteen se semmoinen tietynlainen helpotus. Mutta esimerkiksi mä oon tosi paljon aina kattonut kaikkia tämmösiä kirjääjiä ja ketkä niinku jossain kaupan edes haluaa rahaa. Niin mä oon tosi paljon kattonut niitä aina silleen vähän niin kuin mennyt vaan ohi ja miettinyt mielessä, että menkää töihin. Mut kun Jumala ei tuomitse, Jumala ei tuomitse, vaan me ihmiset tuomitaan yleensä toisia. Mut kun se ei ole meidän tehtävä tuomita,
silloin kun me tuomitaan toisia ihmisiä, niin sehän kumpuu meidän sisäisestä maailmasta. Jos me voidaan hyvin meidän sisäisessä maailmassa, niin ei meillä ole tarvetta tuomita ketään. Koska me ei voida oikeasti tietää, mitä sen kerjäläisen tai kenen tahansa niin kuin sisäisessä maailmassa tapahtuu. Me ei voida oikeasti täysin samaistua siihen, mitä ne käy läpi, mitä prosesseja. Mutta se, mikä mun sisällä on muuttunut, niin nykyään mä annan jokikiselle kerjäläiselle, mikä mun vastaan on tullut, niin mä annan vähän rahaa. Mä virtautan sitä omaa rahaenergiaa. Ja rahaenergiahan toimii nimenomaan niin, että kun me käytetään sitä, kun me annetaan sitä eteenpäin, niin se palaa meille aina tavalla tai toisella. Ja se, onko se sitten loppupeleissä, onko se huijareita vai ei, niin se ei ole mun tehtävä tuomita. Se ei ole kenenkään tehtävä tuomita. Karma palaa aina, niin hyvässä kuin pahassa. Siinä kun mä autan ja annan, niin se hyvä karma palaa mulle. Ja kun mä en ole tuominnut häntä, niin mä saan siitä myös itselle hyvää karmaa. Mutta jos mä ajattelen, että me töihin pummi, niin siitä tulee mulle huonoa karmaa, koska mä tuomitsen. Ja se, että jos he on huijareita, niin se karmahan palaa heillekin. Mutta jos he oikeasti tarvitsee sitä rahaa, niin nehän on saanut siinä jo niinku hyvää karmaa, että joku on auttanut heitä. Rahaenergia toimii tosi moitteettomasti. Sitä virtaa meille aina, kun me käytetään sitä. Se palaa meille tavalla tai toisella silloin, kun meidän sisälle ei ole sitä blokkia. Mutta tässä aikakaudessa tosi moni on valinnut sellaisen sukulinjan, missä on se rahablokki ja tuntuu, että on tehnyt tosi paljon menneiselämisköyhyyslupauksia. Mutta niistä on mahdollista päästä eroon. Ja kyllä mä koen, että toi kvanttikonstellaatio, niin se oli aika huikea väylä päästä työstään nimenomaan sitä sukulinjaa ja mitä siellä on. Ihan, kun siinä ei tarvi olla mitään aihetta, niin kuin mitään tiettyä, sun ei täytyy tietää, mitä sun pitää lähteä purkaamaan, vaan se riittää, että sulla on vaikka joku tunnetila, mitä sä lähdet työstämään. Ja se oli kyllä jännä. Silloin kun mä olin siinä konstellaatioistunnossa, niin mulla tuli semmoinen tunne, että haeks mä jotain työkaluja itselle. Kunnes piirit palasi sitten kesätauolta ja ensimmäinen piiri meni siihen, että me vedettiin konstellaatio siellä. Ja mä mietin koko aika siinä sitä, kun siinä piirissä aina käydään alkuun vähän, että ketä on paikalla. Jokainen kertoo sen verran itsestään, kun haluaa. Niin siinä yleensä tulee jo vähän niin kuin tietyllä tavalla teema niiden puheiden ympärille. Ja sitten mä rupesin miettimään, että niin kuin puhutaan paljon konstellaatiosta. Ja mietin mielessäni, kun kuuntelin siinä muiden puheita, niin mietin, että apua, että eihän mä niin kuin osaa mitään konstellaatioa vetää. Että en mä koskaan vetänyt sitä. Ja samaan aikaan mä kuulen henkioppailta, että totta kai sä osaat vetää, että sulla on meidän tuki, että me ohjataan. Ja sitten se piiri meni konstellaatioon ja oli kyllä niin kuin huikea nähdä. Varsinkin parin ihmisen vapautuminen siitä, mitä sieltä lähti purkaantuu. Ja kun piireissähän ei koskaan, niin kuin, siellä ei ole koskaan aihetta. Siellä voidaan tehdä traumanpurkua, siellä voidaan tehdä energiahoitoa, siellä voidaan tehdä ties mitä, rumpumatkaa, äänimaljahoitoa. Moni ihminen soittaa samaan aikaan ekaa kertaa ja silti me soitetaan täysin synkassa. Ja se vaan ajautuu se tilanne siihen. Siellä ei ole mitään ennalta niin kuin käsikirjoitettua, vaan se vaan ajautuu. Ja sitten jokainen piiriläinen on palapelin osa siihen. Jokaista tarvitaan. Jokaisen energia on tärkeä. Siellä ei ole yksikään toistaan parempi. Sillä ei ole mitään väliä, että onko just henkinen polku alulla vai onko ollut 10 vuotta henkisellä polulla ja käynyt kaikki maailman kurssit. Sillä ei ole mitään merkitystä. Kaikki me ollaan samalla viivalla. Ja kaikki tulee piiriin sitä varten, että he oppii jotain heidän sisältä. Että heillä aukeaa joku ymmärrys omaan
itseensä, omaan voimaan, omaan korkeampaan tietoisuuteen. Ja jokainen meistä on palapelin osa siinä auttamassa. Ja se oli hauska huomata, että tästä konstellaatiosta tuli yksi piirin työkalu, koska yksi piiri meni sitten semmoiseen, että siellä oli semmoista hoitotilannetta ja mitä kaikkea siellä olikaan. Ja sitten 1-2 tehtiinkin tasan yhdelle ihmiselle vaan konstellaatio. Koska niissä piireissä, niin kuin mun istunnoissakin, kun ei ole mitään ennalta sovittua, niin ne asiat menee siihen, mikä on korkeimman parhaan hyväksi just siihen hetkeen. Et moni on pyytänyt multa vaikka niinku regressiohoitoa aikaa, niin mä oon suoraan sanonut, että ei pysty varata suoraan enää hoitoaikoa, että kaikki menee istunnon kautta. Ja jos se hoito on korkeimman parhaan hyväksi, niin se istunto ohjataan kyllä siihen. Että ihanaa palautetta olen saanut kaikilta ja vaikka monella on ollut tietynlaiset odotukset ja sitten kun sieltä henkimaailma on tuonutkin jotain muuta tilalle, niin on ollut silti ihan mukavaa palautetta, että vaikka ei ehkä ole se oma odotus toteutunutkaan. Mutta siinähän se just onkin, kun harvoin me tiedetään, mitä me oikeasti tarvitaan, mutta henkimaailmassa tiedetään se täysin. Jännä valoilmiö, ihan kuin yhtäkkiä olisi alkanut aurinko paistaa, vaikka niin kuin mikä ei muuttunut. Joo. Jos piireilyt kiinnostaa, niin siellä on mun nettisivuilla kaunishetkesi.com, niin siellä on tällainen postituslistalle liittymiskaavake ja sitä kautta sitten saa sähköpostitse piirikutsut. Erikseen niistä välttämättä missään ilmoittele. Välillä saatan huudella jossain Instagramin storissa, että on piiriin vielä tilaa, mutta se sähköposti on ainut väylä, missä varsinaisesti virallisesti ilmoitan niistä ja sinne tosissaan itse liittyy sinne postituslistalle, eikä tule mitään mainospostia. En tykitä semmosia. Joo. Okei, tämmönen nyt nostettiin taas. Siis mä kävin tuossa Paulin pakeilla taas uudelleen istumassa näin puolen vuoden jälkeen. Kun nyt on tää niinku terveyteen liittyvät ja tämmöseen niinku nää luontaishoidot, niin siihen liittyvät teemat, niin sinne sitten pääsin ja se on hauska huomata oma henkinen kehitys ihan silleen silloin keväällä, kun olin Paulin pakeilla, niin mulla oli lyhyet violetit hiukset ja tietoisuus oli silloin jo tiettyyn pisteeseen avautunut, mutta mä niinku huomaan itse, että tässä puolessa vuodessa on tapahtunut aivan mieletön muutos mun sisäisessä maailmassa. Että tekeitä kiinnostaa, niin en tiedä tuleeko ensi kuun aikana vai milloin se julkaistaan, mutta olen sinne menossa uudelleen. Niin se on hauska huomata niin kuin ulkoisessa hapituksessa ja siinä sisäisessä maailmassa, että mikä muutos on tapahtunut jo pelkästään niin kuin puolessa vuodessa. Sitten tulee niin kuin sanoina, että uskokaa unelmiin. Oi, mitä kylmiä väreitä. Kun käytännössä me tehdään itse. Kaikki meidän ulkopuolelta tuleva on täysin heijastusta meidän sisäisestä maailmasta. Vitsi, mua ärsytti joskus, kun joku sanoi tämän mulle. Kun se, että joku toinen ihminen on mulle inhottava, niin mä en voinut käsittää sitä, että miten niin se on muka heijastus mun sisäisestä maailmasta. Mutta kun me vedetään puoleemme sitä, mitä me lähetetään, se energia, mikä meidän sisältä kumpuu, niin me vedetään tietynlaisia asioita meidän puoleemme.
Ja sitten ne asiat, mitkä triggeröi vielä meitä, vaikka toisista ihmisistä tai maailman asioista, niin sehän on vaan peili, mitä meidän pitää työstää. Mitä enemmän pystyy sukeltamaan niihin, niin sen voimakkaammin me pystytään alkaa toteuttaa niitä meidän unelmia. Niihin unelmiin pitää uskoa. Niihin pitää uskoa niin kuin sulla olis ne jo. Että älä pienennä ittees, vaan puhu niistä siihen malliin, että esimerkiksi mä tiedän, että me tullaan muuttamaan merenrannalle. Mun koti tulee olemaan kallion päällä, siellä on mäntyjä vieressä. Mulla tulee olemaan työpaja, missä mä teen musiikkia ja taidetta omalla tontilla. Mulla tulee olemaan kasvihuoneita. Vaikka mä en tällä hetkellä osaa edes mitään kasveja pitää hengissä käytännössä, mutta silloin mulla tulee olemaan aikaa myös työstää sitä. Mä opettelen. Mä tuun elämään omavaraisesti yhteisön lähellä. Niihin asioihin pitää uskoa. Mutta näinkin iso asia, niin ei se hetkessä manifestoidu sun lähelle. Pitää luottaa. Kyllä se sieltä tulee. Jatkossa mun ei tarvi enää kävellä tai ajaa autolla minnekään. Siellä pörisi heti Lahdentiellä joku moottoripyörä, niin jatkossa mä en myöskään kuuntele moottoritien ääntä mun kodin pihalla. Asiat tapahtuu, kun niihin oikeasti uskoo ja poistaa niitä esteitä. Meidän traumat tallentuu meidän vatsan alueelle, juurisakrasta solar plexukseen sille välille. Ja mitä enemmän me sukelletaan työstään niitä traumoja, niin sen enemmän me vapautetaan tilaa jollekin paremmalle. Ja karma katkaistaan myös niin. Kun me työstetään niitä meidän omia haavoja, me ruvetaan näkemään asioita rakkauden näkökulmasta ja me ruvetaan oikeasti ymmärtää, mikä tämä elämän suurempi tarkoitus on. Me ruvetaan ymmärtää se meidän hengen tasolta. Ei ihmismielellä tai ekolla, vaan meidän hengen tasolta. Ja meidän henki haluaa, että me vaan ymmärretään, mitä on rakkaus. Mitä on ehdoton rakkaus. Se, että me ei yritetä muokata ketään muuta. Vaan me annetaan kaikkien olla just sellaisia kuin ne on. Ja me rakastetaan niitä just sellaisena kuin ne on. Ja silloin kun se taajuus avautuu, että pystyy niinku ajattelemaan kaikkia ehdottomasta rakkaudesta siitä näkökulmasta, niin näkee asiat niinku vähän niinku tulee sana 360. Näkee sen niinku tavallaan kokonaisuuden. Ja mä voin sanoa, että se on ihan huikea fiilis. Koska silloin pystyy käsittelemään vastoinkäymisiä rauhasta käsin. Ei pelkää mitään vastoinkäymisiä, vaikka siihen liittyisi kuolema, ihan sama mikä, niin sä pystyt käsittelemään sen rauhasta käsin ja sä ymmärrät, miksi se tapahtuu. Ja silloin kun se avautuu, se taajuus, niin ei se sulkeudu. Koska sun tietoisuus on laajentunut siihen tiettyyn pisteeseen, niin ei se tässä elämässä enää se sulkeudu se ovi. Ja sen takia mä en jaksa ottaa stressiä oikeastaan niin kuin mistään, koska mä näen asioitten sen suuremman merkityksen. Mä näen sen, miksi asiat tapahtuu.
Miksi niiden täytyy tapahtua? Koska ne kaikki opettaa meille jotain. Ja jos minä olen entisenä stressaajana ja muiden syyttelijänä ja skeptikkona ja ties minä pystynyt saavuttaa tämän pisteen, niin kyllä mä sanon, että jokikinen ihminen pystyy siihen samaan. Mutta se vaatii tosi tosi paljon sitä omaa sisäistä työskentelyä niiden omien haavojen kanssa. Plus tietenkin askeleiden ottamista eteenpäin. Toteuttaa asioita. Henkinen polku ei vaan tapahdu, vaan meidän pitää itse ottaa ne toiminnan askeleet. Jos meidän elämä on ahdistusta ja tökkii ja kaikki menee aina päin persettä, niin tee asialle jotain. Me pystytään muokkaamaan itse meidän omaa elämää. Pienin askelin. Mutta kaikki lähtee siitä läsnäolosta. On läsnä ensin sun omalle keholle. On läsnä sun lapsille. On läsnä sun ympäröivälle maailmalle. Ja näe sen kauneus. Koska kaikessa on myös kaunista. Mä oon aina osannut nähdä rumassa kaunista. Elikkä mun liiketilakin oli ihan hirveä pommi. Se oli siis raksafirman varasto. Ennen kuin mä menin sinne heilauttaa vähän taikasauvaa. Aika paljon mun mies kyllä heilautti siellä omia pikkukätösiään ja teki asioita. Nyt se sudenkorento menee tuolla edessäpäin. Mä oon ihan superkiitollinen, että mun lähellä on semmosia ihmisiä, jotka on tukenut ja auttanut mua mun tällä polulla. Ja ymmärtänyt, vaikka ei aina olekaan ehkä ymmärtänyt niin kuin oikeasti. Ja kyllä mä sanon, että mun mies on ollut mulle se tärkein tukipilari. Ja me toinen toisiamme tuetaan. Molemmat saa olla täysin just sitä, mitä on ja toteuttaa just täysin sitä, mitä haluaa. Mut meidän molempien pitää tehdä se toiminnan askeleet itse. Niin kaksoisliekit toimii. Tukee toinen toisiansa. Välillä toinen liidaa ja välillä toinen. Mä toivotan teille oikein ihanaa päivää ja menkää nauttimaan luonnosta ja maadottukaa. Jakakaa rakkautta luonnolle. Kun te meette sinne, niin antakaa teidän rakkautta sille. Koska kaikki kivet, kävyt, puut, ihan kaikki mitä meitä ympäröi, niin ne on antamassa rakkautta meille. Ne on ymmärtänyt sen maailman tärkeimmän asian. Ainoan todellisen asian. Ja se on rakkautta. Ihmiset on vaan päässyt unohtamaan se aikojen saatossa. Nyt me jään vielä nautiskelemaan tänne ennen kuin pitää lähteä vähän hommiin, mutta nähdään taas ensi videolla ja muistakaa rakastaa. Moi moi!